Huomenta, on taas lunta tiellä. Tämmönen massikka aikaa tiellä. Tämmönen massikka aikaa tietä nyt tässä. Menikin sorat. Sorat lähtee menikin tieltä, on painavaa tuo Lincoln. Eihän tuo kovasti ajaa hyvin. Paljon sitä taas tuli tuota lunta. Tällä ei tullut tähän. Tää just tätä olla jo ihan. Ei aja kovasti kyllä, ei. Sehän pitää täysillä ajoa taakse. Semmoista.